olisi taas se aika vuodessa, että alkaa tämän kotilammen elämä kiinnostamaan. On päivämäärä on 8.5. Vuosi on 2014. Ja täällä on ollut pääsiäisestä lähtien oikeastaan semmoista. Tää pääsiäisen asti oli aika lämmintä. Tässä kevät oli tulossa niinku ihan tosissaan. Mutta sitten pääsiäisenä tuli semmonen kylmempi jakso ja se on saanut tämän keväämän tulon niinku viivästymään. Ja on ollut pirumoisessa lunssassa ja kuumessa. Niin tämä on ihan oikeasti ensimmäinen kerta tänä keväänä, kun mitään rannassa käyn. Ei mitään haju, se saattaa huonolla turva jopa olla, että se on ollut auki jo pitkään ja kaikki elukat on jo kutenut ja sitä ollaan myöhässä, mutta semmoista se joskus on elänyt. Elikkä ollaan menossa tarkistamaan, että onko siellä rannat sulat ja onko se muuten sula. Ainakin nyt tässä kohtaa jo sen verran pystyy sanomaan, näkee tuonne isolle selälle kävellessä. Hyvä aina tarkentaa tuolla tuo valaikone, mikä näkyy, se on nyt se lampi. Kyllä se ainakin tuolta keskeltä on vielä umpijäessä. Se ei ole vielä semmoista yleissulaamista tapahtunut. Vaikka ei sen puolen, niin ihan se viimekin keväänä sitten, kun se aukesi, niin se aukesi ihan yhtäkkiä. Sen ensin tuntui, että sinne ei tule perkele mitään sullaa jälkiä tuonne jäälle. Ja sitten kun se alkoi sulaamaan, niin se sulasi ihan kaikki. Oho. Kyllä se vain on semmoinen homma, että ei tuo ole sulla. Täällä on ollut tosi kylmiä kelejä nyt. Monta viikkoa jo. Että ihan oikeasti yöllä on ollut pakkasia. Useita asteita kuitenkin. Päivälläkin vaikka aurinko periaatteessa paistaa, niin se ei sillä lailla lämmitä. Joo, ei tänne ole vielä oikein mitään hoppua. Kyllä enää mulla kiinnostaa tietenkin se, mikä ensin luonnollisesti hauenkutu. Ja sen jälkeen sitten särjenkutu. Siinä on taas se jo kuuluisaksi muodostunut rysä, joka pitäisi saada veteen. Ja tuossa on, onko tuo nyt sitten niin sanottu pystyrysä? Ilmeisesti sitä kututhan sillä nimellä. Se on enemmän vissiin tämmöinen niin kuin matsenpyynti. Matsenpyyntivehje. Nimenkä mitään muuta. Joo. Kyllä täällä saa olla ihan. Onko tuolla jollakin joku veessä? Tuo pitää tarkistaa. Onko täällä juuri joku käynyt? Täällä on tämä niinku ranta, kun tämä on tämmöistä jänkkää, niin ranta on sulla. Tai siis tämä niinku jänkkä. Mutta tuo tosiaan tuo lammepuoli, niin tuo on vielä ihan jäässä. Ihan rehellisestikin jäässä. Onko täällä perkele joku laittanut katiskon? Kun nämä näyttäisi olevan, että no ei siinä loppujen lopuksi ihan kaukana ole sekään hetki, että tämä sullaa. Kyllä tämä niin kuin vesi on jo näkyy tuolta reiistä puluppuilleen, mutta tuonne tuohon päähän pitäisi liviä verkot. Joo, en tiedä, mä olen kattelemaan nuo. Tuossa on
Täällä kuitenkin niin nämä köyet menneet tuonne vettiin, että miten noiden köysien päässä. Palaamme astialle, jos siellä jotakin mielenkiintoista on. No katiskojahan siellä on, jos jotakin.